Kyllä on pitkä suppu. Ja vasen eri niin. Nyt vasen plus pitkä. 4. Vasen helppo pitkä. Huomio pikkunen koidot oikein K pitkä. Ja vasen K pitkä pitkä kirraa nykyltä tiukaksi. 3. Varo oikein tiukka pitkä röykky. Toista 3. Varo oikein tiukka pitkä röykky. 4. Vasen K tosi pitkä. Lopussa mutkalla. 3. Oikein K pitkä pitkä. Ja vasen miinus pitkä pitkä hämää. Vasen helppo. Ja nyppy 4. Toista vasen helppo ja nyppy 4. Vasen helppo. 100. Nyt oikein helppo pitkä ahdas risteys hämää. 6. Vasen nopee. 5. Oikein K pitkä. Ja nyt vasen K pitkä. Ja nyt oikeelle 4. Oikein plus pitkä pitkä. 4. Vasen tiukka pitkä. Ja oikein K pitkä pitkä. Huomio 7. Nyppy vasen plus. 3. Hidas oikein pitkä risteys. Ja vasen plus pitkä. Jatkuu nyt kohdassa vasen eri. Ja oikein eri. Ja nyppy 2. Vasen eri sisältä. Ja oikein tiukka pitkä. Ja vasen K pitkä jatkuu niin sisältä. 6. Odota oikein täys. 7. Vasen helppo pitkä. 100. Nyppy keskeltä hämää 4. Nyppy oikein plus jatkuu yli. 5. Oikein plus. 4. Nyppy täys. 8. Oikein tiukka jouhe liukas. Ja vasen helppo piru pitkä kirraa. 8. Vasen K kirraa vähän 2. Oikein K kääntyy. 101. Oikealta nyt odota vasen eri pitkä. Ja oikein. Ja vasen eri. 120. Vasen helppo. 6. Nyt oikein K pitkä. Älä. Kirraa vähän. 6. Tarkkana. Huomio. Oikein plus. 3. Vasen K pitkä kääntyy. Kirraa vähän. Ja oikein helppo. Jatkuu oikein täys. 101. Vasen plus. Kirru pitkä.